Mun varjus ei varmasti ylimääräistä toppapukua tarvitse, kun lähtee jotain kisasuoritusta tekemään, koska siinä varmasti pysyy lämpö lähellä, kun kilpailutehtävää suoritetaan. Ensimmäiset vihreät tukit lähtivät nousemaan kyyttiin ja mennään kovaa vauhtia eteenpäin. Aika moni tämänkin päivän kisailijoista aikoinaan on täällä Kullaalla koneoppia opiskellut ja sitä kautta sitten tuonne metsäiselle sektorille lähtenyt työskentelemään. Ja hienoa, että nämä avoimien ovien päivät täällä Kullaallakin on useasti sellaisia tapahtumia, että nähdään niitä vanhoja opiskelukavereita kenties vuosien takaa. Myöskin itse tapasin tuossa tämän kisan alkamisen aikoihin opiskelijakaverin tuota. Voi sanoa, että vuosikymmentä takaa, kun täällä ollaan opiskeltu, eli tänne on mukava tulla aina katsomaan tuttuja kasvoja. Kenties näkee vaikka eläköityneitä opettajia ja niin edelleen. Eli ollaan, voi sanoa, että metsäinen väki on kuitenkin sitä yhtä samaa perhettä. Väliaikaa saadaan jälleen tuolta Teemunkin töistä 1.45. Teemu on 3 sekuntia Nikoa edellä tässä vaiheessa. Eli nyt mennään, voi sanoa, että tiukasti, ja voi myöskin sanoa niin, että eipä siinä sitten koneella eroa, että jos 3 sekuntia on tuossa vaiheessa eroa ja sieltä tullaan portista läpitte ja hetken päästä päästään sitten kuormailemaan puita pois kyytistä. Hiukan taitaa nytten telojen kanssa puskea tuossa, kun tullaan, eli joudutaan hiukan vekslaamaan, ja tietenkin tämä vesisade tuo pientä haastetta tuohon ajamiseen, työskentelyyn kenties lisää, mutta kohtuu tasapuolista tässä mennään kuitenkin kaikkien kohdalla, että ei varmasti tuo rata kerkee siihen malliin pehmeneen, että mitään tuskaa tuottaa kenenkään kohdalla. Ja taas tuo 3 metrin kuirun ongelma tulee vastaan. Siellä ei haritussa parane kauhean paljon olla, jotta nuo puut noiden niskapuiden päälle jää. Ja se on tärkeää, koska jos niskapuun päällä puu ei ole, niin sieltä sitten virhepistettä tulee, joka tuottaa myöskin niitä virhesekunteja. Hyvin pienillä virheillä on selvitty 2 ensimmäisen kisailijan aikana molemmat kilpailijat, niin Juho Helminen kuin Niko Ruohomaakin on 20 sekunnin edestä virhepisteitä saanut. Ja katsotaan, että jatkaako Teemu samaa linjaa vai selviääkö hän 0 virheillä tämän toisen pisteen jälkeen. Saadaan taas väliaikaa, nähdään, että missä mennään. 4.19 on nytten, eli Teemu on ottanut tässä kyllä nyt nopeammin tuon lenkin heiton ja myöskin sitten tuo 2 ensimmäisen puiden lastauksen. Taas ollaan 3-metrisissä ja haasteita tuli, mutta hienosti Teemu korjasi tuon tilanteen. Yksi puu, joka ei niskojen päällä ollut, saatiin sieltä
pelastettua niskojen päälle ja tota, nuo 4 puuta tuohon vielä, kun saadaan laverille, niin päästään viimeisten tukkien pariin toimimaan. Tuossa voi sanoa, että tuohon jäi 5 pöykin varaa vielä, eli toi onnistui kyllä ihan äärettömän hienosti tuo kuormaus tuohon neonvihreeseen. Ja viimeiset tukit vielä tuohon vihreisiin sen jälkeen. Tuon yhden ajaminen ja sitten tuo loppupaluu tuohon ensimmäisen. Jotain pientä korjaustarvetta siinä on. Ja vielä sieltä toinen kouraisuyksikkö tulee myöskin. No niin, tehdään tuollaista tasausta komiasti maata vasten ja nähdään, että ammattitaito on kohdallaan, kun tasaus maata vasten onnistuu niin sanotusti tuosta heittämällä. Taas pitää muistaa, että se kuormain pitää olla tukevasti tuolla kuormatilassa, kun tullaan. Väliaikaa on 6.09, eli ollaan 29 sekuntia nopeammassa ajassa kuin Niko tuossa äskeisessä suorituksessaan, ja loppuaika saadaan ihan hetken kuluttua, kun sieltä Teemu sitten vielä ajaa tuon ensimmäisen pinon reunalle ja Matti Elorannan lippu heilahtaa. Saadaan epävirallinen väliaika. Loppuaika 6.44. Katsotaan sitten, kun se...